Mä oon niin pahoillani. Tää on ollut tosi rankkaa nää viimeiset päivät mulle. Tosi rankkaa. Mä haluan vaan sanoa, että mä oon pahoillani siitä. Mä oon pahoillani siitä, että te pahoititte mielenne. Mä tiedän, että mä tein väärin. Mä asetin ihan epärealistiset tavoitteet ja rankaisut mulle. Mä pääsin ton koko Path of Painin kuolematta. Mikä tarkoitti, että kukaan ei saanut yhtään lajoitusta. Eikä kukaan saanut yhtään lauluhetkiä. Mä pahallisin. Mä ajattelin, että se olisi vaikeampi. Mä ajattelin, että olisin huonompi. Eli antakaa anteeksi siitä, että te pahoititte mielenne. On oikeastaan.